Uudistamme Laakson sairaala-alueen Helsingissä. Tulevaisuudessa Helsingin kaupunki ja HUS tarjoavat Laaksossa psykiatrista ja somaattista hoitoa. Sairaansijoja on lähes 900. Sairaala on merkittävä paikka myös opetukselle ja tutkimukselle. Henkilökunta ja kokemusasiantuntijat osallistuvat suunnitteluun, jotta sairaala olisi kaikille paras mahdollinen. Rakentamisesta vastaamme me, Laakson yhteissairaalan allianssi. Pelkästään uusi päärakennus vastaa kooltaan noin 5 keskustakirjasto-oodia. Alue pysyy vehreänä, kun rakennamme maan pinnan lisäksi sen alle. Maan alle teemme ajotunneleita ja kallioparkin sadoille autoille. Laakson yhteissairaala on Suomen suurimpia rakennushankkeita. Uudistamme myös sairaalapuiston ja teemme uusien rakennusten katoille viherpihoja. Tutustu tulevaisuuden sairaalan rakentamiseen verkkosivuillamme